Ai, että onpa mukava päivä täällä kotona. Mitä sitä tekis? Moho! Kuka sä oot? Mä oon sä. Ei, et se voi olla mä. Mä oon mä. Ja sä oot joku ihmetyyppi, joka näyttää multa. Ei. Kato, kun mä oon sä tulevaisuudesta. Ja Penhai-videoita ei ole vähän aikaan tullut. Joo, Penhai-videoita ei ole jo tullut vähän. Mitä tää tapahtuu? Mitä? Mitä ihmettä? Nyt nääkin tuli. Just. Mitä tää tapahtuu? No, en mä tiedä. Täällä on joku niinku... Tää tyyppi. Sit tuolla on tää sama tyyppi tulevaisuudessa. Ah, okei. Joo, toi oli outo. Joo, toi oli outo. Mutta ainakin nyt on penahai nähty. No. Täällä on kaiken näköistä täällä sun kämmässä. Ja tiedät, että sit kun vähän kun on sinä tulevaisuudesta, niin mä kehosin sun tulevaisuuden. Sait tienata paljon rahaa sun ravintolalla. Ja toinen, niin kun sulla on tarpeeksi rahaa, niin mä tai sä ostin kartanon. Mulla on kartano ja sulla on tämmönen koppi. Hyvä idea, että sä perustat sen ravintolan. Mä oon kato vähän seuraillut sua. Mä niin kuin aina... Mä asun kartanossa, mutta mun toinen asunto on tuossa teidän terassin alla. Se terassialta mä aina tuun ja seurailen vähän teitä. Joo, okei, eli sä asut mun terassin alla. No ja kiitos kun katuitte ja kiitos siitä, että toi toinen joku ihme tyyppi. Kuulemma joku tyyppi, joka on niinku minä tulevaisuudesta. Niin kiitos myös sulle, että sä olit mukana tässä videossa. Ja kiitos teille, että te katsoitte tämän videon ihan loppuun asti. Ja mulla on teille vielä yksi pyyntö, kun te olette jo katsoneet tämän videon loppuun asti. Voitteko please, jos te ette ole vielä tehnyt sitä, niin tilata tämän kanavan ja tykätä tästä videosta. Koska mä haluun 50 tilaajaa täyteen. Ja silloin tulee iso, siitä tulee aika iso juttu sitten, kun tulee 50 tilaajaa täyteen. Näette sitten, jos tilaatte kanavaa. No, hei hei! Ja tilatkaa se kanava ja tykätkää videosta. Please!